Mä lähden Ikeaan, hake lautasia, enkä pääse pois ilman kulmassohvaa. Ja TV tasoa, kun mä yritän löytää vaan kassalle maksamaan. Ja kappas vaan, nyt mä kannan kärryn täyteen huonekasveja ja valaisimia. Toista kärryä hakemaan, kynä ja paperia, täällä on toinen puoli vielä kouluamatta. Kuka nää maksaa? Onkohan mulla tiilillä katetta? Ei oo, mut onneks mulla on mies, onneks mulla on mies. Nyt lähden pakkaamaan pahvilaatikoita, eihän nää mahdu autoon satana. Pelki lautasia, mun piti vaan tulla ostamaan.